First day, huh? Well, I've already got some jobs ready for you. Don't worry. I'll be helping you out as much as I can from this side. Alo! Pistää harjoittele. Oletko varma? Kyllä. Mä en tiedä. Tanglewood Street House. Ryhmän mielenterveys. Mä olen täysin terveellinen. Alright. Koulutuksen tavoitteet. Olemme löytäneet väkivallattoman aaveen, jonka avulla voit harjoittaa taitoasi aaveen etsinnässä. Aaveen sijainneksi on... Aaveen sijainneksi on varmistettu basement. Eli kellari. Mene sisälle ja alueen diaesitys, jonka olemme laittaneet sinulle näkymään TV:ssä. Onnea matkaan. Tuossa on ainakin lamppu. Oi. Oi. Ottokaa. Nyt nähdään kaikki sperman jäljet. Mikään ei jää huomaamatta. Noni. Tommonen. Tollanen. On hieno. Päästään ulos. Noni. Vittu mä en näe mitään. Täytyy laittaa kotona verhot kiinni. If you know what I mean. Siellä on kyllä videokamera, kyllä löytyy nää lähtää. Eikä tässä ulkoalustalla kyllä näe mitään ihmeellistä. Siinä on kyllä roskat viety. No ei, kyllä siinä on yksi pussi jätetty viety, että en ole sieltä roskiakaan vielä. Tervetuloa. Tää on niinku kertoo kaikille, että tänne saa tulla, jos vaan haluaa. Ovi auki. Huomenta! Tässä on kissa. Siellä on kaksi pientä kissa. No täällä on joku diaesitys. Vaihe 2. Hae autosta aavekirjoituskirja ja laita se aaveen huoneeseen. Jos aave kirjoittaa kirjan sivuille, merkkaa se ylös. Päiväkirja viimeisen sivun. Jos ei, niin siirry seuraavan kuvan. Eiku aamu, täytyy tehdä näitä nyt. Okei! Okay. Käykö tämmönen kamera? Bonin kamera. Tässä pistetään tää kaveri G-stä. Noin. Käykö tämmönen kamera? En mä usko. Elikkä täällä on tää pornokamera ihan. Täällä pystyy kunnon kotivideot jynssää. Noni. Täällähän se on. Täällähän löytyy, kato kaikki tota noin, niin sähköt on päällä ja mun varjo muuten näyttää mulla vaan tässä klapkirissa. Natisee kyllä sen verran, että ihan kun lankut olisi irti. Tuolla tommosia palloja. Tuossa menee tommosia palloja. Tuossa. Et se aave on sit niinku tossa. No, tässä. Laitetaan se kirja tähän. Jih! Tohon vaan. Mä heitin sen. Is anyone here? Älä välkytä niitä valoja vaan vastaan. No, ei se saatana vastaa. Tossa vaan. Kemali! Kuinka vanha sä oot? User joined your channel. Ei paljon painanut. Tässä vaiheessa tutkitaan huoneen pitäisi olla jäätynyt. Jos aave aiheuttaa jäätävää kylmyyttä, niin huoneen pitäisi olla pakkasen puolella. Jos näet oman hengitys tässä huoneessa, merkkaat todista. Joo, kyllä sehän oli. Elikkä se on yksi todiste, eli jäätävä hengitys. Sormeet, aave hiukkanen, aave kirjoitus, pakkanen. Sitten hae UV-lamppu vaunustasi. Tarkista kaikki ovet, ikkunat ja valot. Katkaisimet aaveen lähettyviltä. Käyttäen UV-valoa näet mällijäljet. Jos huomaat mällin jälkiä, merkkaa se ylös. Päiväkirjaasi viimeiselle sivulle. Alright. Siinä on käsi. Ei oo perekondilla mitään. Ei oo täällä niinku mälläyty lattioilla. Siellä on elikkä sormenjälki. Sormenjäljet, joo. Käyttäen näitä yllä olevia, todista olen päätellyt aaveen olevan. Täytyykö mun tästä niinku... Hantu! Todi. Koulutus suoritettu. Aave oli hantu. Olet valmis liittyä muiden aavemetsästäjien joukkoon taltioimaan paranormaalia.
Suorita aaveiden metsästyksen tavoitteita ja saa palkkioita, joilla voit ostaa lisää työvälineitä. Aika cool. Tervetuloa. No tasolla 20, silleen moro. Joo, mä voin pistää meille vähän kamaa. Muutama tavara. Suolaa löytyy, kynttilöitä löytyy, krusifiksejä löytyy. Sulleks meillä on joku demoni siellä? Voi olla, en mä tiedä. Ei siellä mitään ole. Mennään Oskun siihen aikaisempaan taloon, siihen vuokrakämppään. Eli mennään Edgefieldiin. Joo, mennään siihen Oskun vuokrakämppään. Osku vähän Edgy. Edgy vielä, huhuhu. Lähetäänkö me suoraan professional difficulty liikkeelle vai? No, ihan millään vaan. Tää on kuitenkin tässä professional, mä vaan harjoittelin. Mä vedän tosta ainakin tommonen taskari. Joo. Onks tässä mällilamppu? Mä ois ottaa mällilampu. Mällilamppu on tossa. Ootas, pitäis challengea. Meidän pitäis saada kuva siitä haamusta sitten EMF:llä löytää jotain lukemia ja sit saada se kävelee suolan läpi. Jaha, no. Mä otan tosta sit tommonen kamera, kun mä oon etsinyt noita kotivideoita enemmän harrastella. Joo, ota sit vaan. Mä otan videokamera sit. Noni. Mä otan to... Eiku itseasi ei, mä otan... termometeri, niin löydetään se huone. Joo. Sit jos sä haluut GoProta, niin siinä on... Oi juma! Se toimii. Onks se suoraan mun päässä vai? Joo, siis mä... Täältä pystyy kattoo sit. Oi moi oi. Noni, mennään, let's go. Let's fucking go. Mennään. Let's freaking go, Osku! Ovi auki! Svatti on täällä! Vittu kädet ylös, housut alas! Joo, menkää vaan sinne tuntumaan, mä autan täällä. Is anyone here? Show us! Show yourself! Mä otan mällilampu, mä katson, onks täällä niinku mällijälki. Katon vaan, mä yritän etsiä sitä huonetta. Mä veikkaan, että se ois yläkerta. Täällä on kellari vai? Ei täällä on kellari! Joo. Mä otan kuva. Runkkari, onks sä täällä, hei? Jamali perse. Ovi auki, saatana. Älä sit ota niitä kuvia turhaan, kun niitä on rajallinen. Joo, en mä otan sit, jos mä näen jotain. En mä sun perseestä ottaa kuvia. No. Mällin loppu, ei kyllä näy mitään. Ei täällä, eikö ei tossa olekaan mitään. Ei täällä ole mitään. Kerros pekkaa yläkerta. Joo. No ei nyt näytä ainakaan tuo. No mikä se sitten on, jos ei se ota niinku pakkasta tai ei ota mälliä tai? Siis siinä kestää jonkin aikaa, että se huono niinku kylmenee. Aa. Se on heti kylmä. En kyllä ketään pistänyt pelikoneetta käyntiin. Täällä on lapsi. Hei, onko se lapsi muuten kautta, kun täällä on tommonen... Tommonen kato se kehti. Voi olla lapsi, se itse hahmo. Oh no. Tota, siinä kohtaa sit kun alkaa huntti, niin paskaa sun tuulettimen. Pitää olla ihan hiljaa ja kannattaa... Pointtina on se, että sä niinku breikkaat sen line of sightin sen haamunkaan. Elikkä juokset vitun kovaa piiloa. Täällä on niin kaikki palot ainakin toimii. On se nyt perkele. Palot ainakin toimii. Eikä se niinku laita niitä kiinni. Se on alkaan sujo se haamu. Mikäs ihme sit se voi oikein olla? Pitää... Oho, kato, activity nousu. Se on kutosessa. Niin jotakin siellä tapahtuu kyllä. Täällä on paskavettä, missä... Kamera, me tarvitaan kamera. Mulla on kamera. Siis valokuva kamera. Ei mun sellaista. Täällä on just hyvä. Joo, täällä lähti toi altaaseen tulee paskavettä. Joo. Räpsästään siitä kuva. Näkyyks mitään orpeen? Tässä hyppii 12... Se on vähän kirkas. Mä laitan tän kato ovea kiinni. Joku avas ovea ainakin. Joo, se on tää huone. Paska huussa. Ei ainakaan orpeja näy, kun mä katon tällä. Joo,
Onks se mällivala? Oh! Ai tovikin. Katotaan tähän ove. Ei oo mälliä. Ei kukaan mällentä. Olettais nyt, täällä on niinku kunnon niinku mällipunkkeri. Siellä on varmaan hanskat kädessä. Entäs tää ove? Katos tää ove. Ei oo, siellä ei oo. Mä katsoin, kun mentiin sinne. Ei ollut mälliä missä. No totta. Käydäs hakee lisää paskaa. Tätä on kameran tuota spirit box. No niin, lähettää jos... Let go. Sinne paskahussi. Jep. Pistetäänkö me tässä ei keittiö puolella kattoo sinne ovea vai? Joo, siis... On nyt ei ollut vitu. Ei, se on vaan kousi. Onko se sinä tuolla seisomassa? Ei ollut Jesu. Ei ollut Jesu. Ei ollut Jesu tepesukarhu. Odotetaan. Tää on tää Jesuiten kuuluisa huntti. Ainakin me kuvataan ainakin Full HD:n 1080p. Eikä tuota kyllä oven karmilla kyllä ole. Pelkääksää? Ei. Mutta Jesuitte sanoi, että pitää olla piilossa ja olla turpa kiinni. Mä siis kuule. Mä oon ekaa kertaa töissä harjoittelija. You're the last one. Complete the mission. Eli se pani Jesuittaa perseeseen toisenaan. Tippa menee ja teet yösi. Joo. Rippi ja supetteri. Mitäs mä pistän tämän? Niinku tähän. Noin. Rippi ja supetteri. Joo, ei se mitään sillä voi mitään Jesuittaa. Mä pystyn ainakaan... Mä en oikein tykkää tästä. Siis niinku revittiin auki. Joo. Se tunne kun mun perse revittiin auki. Se ei menny ihan hyvin. No lähetään... Lähetään koittaa. Joo, uusi yritys. Uusi ihana yritys. Jalko heittelee jotain täällä. Mitä? Ei täällä mitään aaveita ole. No jaa, en mä kyllä täällä nää. Mä katon kyllä mällilampuun, jos mä jotain löydän, mutta... Vähän epäilen. Täällä on rusakko! Täällä on rusakko! Joo, hei, se on tää huone. Tässä on tota... Täällä on orpi. Ai. Mut siinä on rusakko. Aikamoinen rusakko. Siinä on rusakko. Eikä kyllä täällä mälliä kyllä näy, kun katsoo täällä UV-lampulla. Tota, mä pistän kameran. Avasit sä tuo ove? Mä oon täällä sohino lampulla. Kato oveen tota, tuliks siihen tota toi... Hei, mä otan rusakon messi. En mä saa rusakon messi. Tää tulee paha mieleen. Oi, sain sen! Kato sillä mällilampulla tuohon oveen. Kiitos. Tuliks siihen sormen ja... Ei siellä ole, mulla on rusakko kädes. Ei ole, näkö. Ei ole mäliä. Vittu se rusakko sit kädestä. Kato sillä oveen. Pidä mun rusakon. Ei siellä ole mitään, mä katoin sitä moneen kertaan. Ei täällä ole mäliä. Ei, kato uudestaan! Ei ole! Ihan kun mä olisin nähnyt. Ei ole! Kato sitä ovea! Mä katon sitä ovea koko ajan, ei siellä ole mitään. Sä... Joka ikinen sivu ja kohta, ei olla mäli. Ymmärrä. Kato toinen puoli. Ei oo tollaseen lakaan puolella. Ei oo mitään. No, mä sit vittu sit. Ei siellä ollut mitään. Mihin mä tän rusakon vien? No et sä tee sillä mitään. Mä haluan rusakon. Ota mukaan sitten. No mun rusakko. Auto. No, me voidaan viedä rusakko sit sille oskulle, kun päästään sen kämpille, uudelle kämpille, kun se jättää näitä vanhan kämpä tällaiseen kuntaan. Mm-hmm. Vitun osku. No siis. Osku. Että täytyy muuten mulla olla stressi. Noni, siinä on. Periseet pystysä. Rysakko. Okei. Okay. Joo, siinä on. Tota, haluatko sä tehtävä? No millainen tehtävä? Me puhu sille. No mä otan sen. Mitä mä sanon sille? Mä kysyn, että kauas paljon sä tienannut ja kyselen, mikä kyselen yritys siltä, ja... Kyselen siltä juttu, jos se vastaa, niin se on yks evident. Mä perkele avasta ove. Tuhaan. No nyt, have fun. Hello, is anybody in here? Please tell me your name. My name is Karen. I wanted to say hello. Are you here? Se on täällä.
What is your name? How old are you? Yeah. Mä lähen pois. Fuck this shit, I'm out. Vastasko? Se sanoo, että hän on täällä. Onko se huono juttu, että se oli siellä? Vastasko se sulle? Joo, se sanoi, että hän oli siellä. No nyt se on evinen se. Okei. Sillä oli kyllä kauhean matala ääni semmoseks rusakko rakastelijaks, mutta en mä nyt oikein tietää maailman täynnä omituisia perversseja. Siis mä en ehkä tiedä, haluaks mä viedä tuon Oskulta tätä rusakkoa. Jos joku muu on pannista kuin rusakkoa. No se. Eli tarviiks mä tätä mittaria enää? Et. Et tarvi, oo, oh, no. Saanko mä ottaa rusakon mukaan? Mä voin tarvitse sitä rusakkoa. No mahtuuks sun toi kirja sen rusakon kanssa? No ei. Heitä se mällivalo sit vittu. Nyt sä voit ottaa rusakon. Nyt mulla on rusakko. Kukaan ei voita minua ja minun rusakko. Nakkaa se kirja siihen... Tuo lattialle. Mä otan rusakon pois sit kädestä. Joo. Mä pistän se tähän. Tähän näin tuolille. Ei se mene tohon. No pistä se tohon. Pistä se tähän. Vai menekö tohon? No meni. Tohon se on. Joo, sit mä pistän ton tohon. Ja sit me tehdään. Se on siinä. Niin, krusifiksi voisi pistää tohon. Kysymys kuuluu. Halutaanko me ärsyttää sitä, kun ottaa aktivoitua krusifiksi? No. Mä voisin sanoa, että mun mielestä aika runkkari, kun tää on tämmöisessä kuntoon, kun Osku haluaa myydä tän asunnon kuitenkin, tarttis rahaa, niin kyllä me halutaan se pois täältä, että tää saatais myytyä tää asunto. Niin. Oskulle olisi tärkeetä se. Niin. Niin. Niin, miten me saadaan ärsytettyä sitä? Täytyykö mun heittää tätä rusakkoa täällä ympäristö ja sanoa, että mä käytän... kutsua sitä sen nimellä, mutta... Nimellä? Mut se ei sanonut sen nimeä, se vaan sanoi, että se on täällä. Ei vaan kun sen nimi lukee siellä piirtotaululla. Margaret. Vai mikä? Ei se oli viime. Oliko se Margaret? Se oli mun mielestä viime, missä me oltiin, missä mulle revittiin uusi perserreikä sulle kanssa. No käydä katto. Oho, hei. Hallo. Kirjoittaa... Tässä se sanoo? No. Ei mitään. Vittu sä oot mulkku. Mitä sä juokset? Oo no, mäpä. Kattomaan sitä nimeä. Okei, minä. No. Mulkku! Päätit mut tänne. Ei Stiippa, vastaapa Pepsille, että... En mä osaa avata. Paina F:ää, niin se ovi auki. Ovi auki! Siellä on huntti, mene piiloon! Minä menen rusakkoni kanssa. Rusakko! Seinää meitä! Jos me ollaan tässä puskassa, seinää! Mä kuulen örinää. Rusakko! Siellä menee. Rusakko, sinä olet minun aloinen vittu ystävä. Vittu se nyt! Rusakko on mun kaveri! Me ollaan puskajussei yhdestä! Tule pois sieltä! Se vittu haamu lähti! No vittu! Mistä minä satana tiedän, mikä ammattilainen olen? Mä oon rusakkomies. Mä olisin rusakko. Tää on mun toinen keikka. Me kuoltiin siinä viimeisessä. Me käytiin jo vierotuksessa tai mikä nyt tää onkaan. Mielenterveysongelmien takia. Ja nyt hei. Mä oon, mulla on rusakko. That's what I wanna have, you know. Ja sitten. Noniin. Hyvä juttu. Selvisit haamuhuntista tällä kertaa. No mä olin, no. Vai? Mä sanoin, että koko idea oli rusakon. Nyt meidän pitäis mennä vittuilee sille. Jaha. Joku vittuilee. Niin, joo. Niin, Richard, ai niin joo, me voidaan muuten valmiiksi laittaa, että me tiedetään mikä se on. Ai se on Ricardo vai? Richard, joo. Joo. Pistä se vika evidence, elikkä se on Mare. No, mikä homma tää Mare haluaa? Tätä haluaa Mare is the source of all nightmares, making it most powerful in the dark. Unique strength, a Mare will have an increased chance to attack in the dark. Weaknesses turning the lights around the Mare will lower its chances to attack. Joo. Eli vaan lampuja. Rulakkoja, mä mennään pistää lampuja päälle. Ei. Vaan. Koska me halutaan, että se tulee esiin. Ja että se käyttäytyy krusifiksi. Elikkä
Nyt me mennään sinne, aletaan huutaa sen nimeä niin vitusti. Rickard, tule leikkimään. Tule Rusakoni kanssa seikkailuun. No niin, herra Rusakko, nyt mennään sisälle. Rickard, olet ystäväin. Rickard, tulehan eteenpäin. Rickard, olethan sinä, Rickard Miller. Ei oikein tykkää meistä varmaan. Heitti jotain. Richard Miller. Rickard. Come on, Rickard. Rickard, tänne sieltä. Rickard. Hei, kato, mä rikon sulla ampu, Rickard. Tuu esiin, Rickard. Vituttaa varmaan tämmönen, Rickard. Tuu esiin, Rickard. Rickard. Miller, show yourself. Tiesitkö, Rickard, että Rickard myös tarkoittaa kokkia, niinku, you know... Oh, shit! Mä oon puskurin edes. Rusakko auttaa mua. Musta tuntuu, että Jesuitta piti olla meidän suuri klutsaaja, mut se ei saanut hoidettua, niin mä lähden eteenpäin. Mä en ainakaan kuule enää mitään. Nyt lähdetään pois. Jesuitta kuoli. Me lähdetään vittuun täältä näin. Me halutaan saada meidän palkka tänään, niin me lähdetään vittuun täältä. Meillä on Rusakko, me päästään kotiin. Vittu, Hantti on vielä. Hei, tää on tää meidän hieno puska, mennään tänne. Se ei löydä meitä täältä. Mä kuulen vaan se pirinää. Piip, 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 kuulun vaan piip, piip, piip. Vittuu jätkät, me tehdään. Rusakko, kerro mulle, mitä me tehdään. Ai sieltä tulee vai? Mä kyllä kuulen vaan kauheat pirinää vaan. Herre jumala, mä sain sydäri. Ei kyllä mitään näy. Lähetään pois tästä. Kato. Hihuu! Mä lähden Jesu kotiin! Mä otan palkan myöhemmin! En mä teille oo luvannut mitään. Jesu ei luvan mulle palkkaa. Mä haluun vielä Rusakon kotiin. Mä katon, että toi perkele, toi repi mun perseen auki. Plus mun täytyy saada sulle tietoa, että sä oot myytyy ton taloon. Missä se Jesu Petteri? Jesu kysymysmerkki. Vittu mikä sankari. Mä pistän tän oven kiinni, ainakin näin mä muistan sen. See you later, alligators. Rusakko, lähetään kotiin. Odota siinä. Posku saa sinut vielä. Jesu, mitä tapahtuu? Jee. Yeah. Mä menin vessaan piiloon se kusipää vittu avas se oven tappo, mut... Mä se ei oo ikinä ennen tullut tonne. Mä menin tota noin niin... Mä menin ite kyllä etupuskuriin eteen ja... Sit mä menin sinne puskataan ja mä menin Rusakon kotiin.